jotain. Seuraava esiintyjä on leipuri Pallivahasta Marja Tyrni. Ihanaa! Ai että! Oi Marja Tyrni, miten hauska nähdä pitkästä aikaa. Voi kun vois sanoa samaa. Henkes haisee nimittäin. No vitsi. Totta toinen puoli. Ettei se haise tää käsilaukku, sulla on vetoketju auki siinä. Että... Siellä on salaisuuksia. Siellä taitaa olla se matkavatkain, mutta... Kuka tietää? Ai. Mitäs siinä virnuilettekin? Mitäs Marja ajattelit esittää? Ennen kuin mennään siihen, niin saisinko minäkin kokeilla vähän imiteerausta? Totta kai, anna mennä vaan. Joo, no koita arvata. No niin. Hiimää! En tiedä. En tiedä. Ei haittaa. Jääköön arvotukseksi. Jääköön arvotukseksi. No hei, se oli hän. Hän suuttunut. Mutta eihän hänellä ole käsilaukkua. No, ei se mitään. Mitä sinä ajattelit esittää? Minä laulan. Laulat? Kyllä. Minkä kappaleen? Matkalla Pallivahaan. Matkalla Pallivahaan. Se on hyvä biisi. Onks ääni avattu? Ääni on avattu. Ja millä avasit äänen? Kettukarkilla. Sillä aukee. Kettukarkilla se parhaiten aukee. Marja Tyrni. No niin. Laulaa kappaleen Matkalla Pallivahaan. Ole hyvä. Tortut kostuu. Ihanaa Suomen kansa. Nyt laitetaan rock'n'rollia kehiin. Pullat pystyyn, taikina nousee, baby nyt leivotaan. Olen kaupungin tavoitelluin leskirouva, heitän hiivat tosta vaan. Munaa tarttee pullien päälle, kun ne paistetaan. Mahtava tuoksu, uunista nousee, se ilmassa paistetaan. Hei pojat, olen matkalla Pallivahaan, mennään yhdessä leipomoon. Olen matkalla Pallivahaan, mä mestari leipuri oon. Hei mestari leipuri oon. Ihanaa ja vapauttavaa. Oi, nyt lähtee tukasäkistä. Piirakka pikkusuolaista, pipariakin saa nuolaista. Väännän torttua kosteaa, supakiaks sillä saan. Kaipaan tonni korpelaa, pikkujaskasta ei pitakaan. Munat vatkaan ja vuan rasvaan saan kohokkaan nousemaan.